Terve vaan kaikki nettivideon katselijat. Juodaan tässä vähän kahvia. Sitten sen jälkeen olisi tarkoitus vähän tuommoista lukea, vähän opiskelumeininkiä. Ja kuten kuvasta näkee, niin ollaan tosiaan muutettu Klaukkala Cityin ja sen takia tuossa on vielä parit laatikot ihan miten sattuu. Ja sitten on vähän Loirin kirja, mitä elämänkertakirjaa siis, mitä voisi lukea jossain kohtaa ja sitten pelata vähän PS3, vähän NRiä. Että on vähän tämmöstä. Viime yönä ei paljon nukuttu. Ollaan aika aikaisin liikkeellä näin Runebergin päivän kunniaksi. Ja itse asiassa äsken tuli myös syötyä semmonen Runebergin todettu. No ihan hyvä makuisia. Että se ajattelee. Ja miksei ajateltais, vaan se kuitenkin en muista mitä kaikkea siinä on, mutta se on aika maittava. Semmoinen jälkkäri herkku. Et joo. Näihin tunnelmiin täältä tähän.